Pitää ihan nyt, kun on tällainen suuri ja tunteellinen hetki tällaista Megaforcea, niin vetästä ihan 4K:na se. Moro! Morjesta! Täällä on vähän saisi... tunteellinen hetki, karhu A, 4K:na. Niin, 4K:na nämä pitää nämä tällaiset tärkeät videot veivota. Ei näistä muuten tuu mitään. Otetaan tästä Megaforcea. Antenni talkoissa. Niin, sehän meni silleen, että putkari tekee ja viheraho katselee. Näin se menee. Eikä siinä. Kippis. Kippis. Täytyy tässä kiitos välissä... muuten lahjoituksista. Täytyy tässä välissä mainita, että DJ Patelle terveisiä. Karhua sen olla pitää. Mustaa! Ja aata hei. Ei mitään keskikuraa. Ei me keskikuraa odota ollenkaan. Ei mitään. Antennit säätöä ja tätä rataa, niin saadaan lähetykset maailmalle. Meillähän on näköjään backup mennyt. Meillä on tuossa noita 4 terasia levyjä. Katos joo. Me niitä ollaan kopioita. Mut joo, tosissaan 4K:na tällainen herkkä hetki. Niin kuin putkarin viime uusi vuosikin oli. 4K:na. Kurkur. Kurkur.